Paljon.
kanssa. Mulla oli vähän myös se, että kun mä sain tämän ostettua elokuussa, niin se oli pöydällä tässä näin. Ja sitten olohuoneessa, kun toinen paikka, missä tietokonetta käyttää olohuoneessa, niin mä olin siinä puhunut videolle sitten sillä mikrofonilla ja siihen tuli tilaajia myös sitten siihen kanavaan. Ja mä sitten vertaisin sitä, että miten mä tässä keittiössä sain niin kuin äänityksiä.